3, 2, 1. Aja! Oikee 4, sisältä! Vasen 4, sumppu, yli nypyyn, 50. Oikee 5, pitkä, 40. Vasen 3, kirraa, yli nypyyn. Oikee 4, silta, sumppu, heti, vasen 3. Oikee 3, pitkä. Jatkuu, kirraa. Vasen 2, oikee 5, 60. Vasen 3, oikee 4, 60. Oikee 4, 80. Vasen 5, oikee 4, älä. Oikee täys, 120. Oikee 5, sisältä. Vasen 6, 200. Vasen täys, 120. Yli nypyyn, heti, vasen täys, 120. Oikee täys, vasen täys, 100. Oikee 6, pitkä, 60. Vasen 2, älä, oikee täys, 250. Oikee täys, yli nypyyn. Vasen täys, 140. Oikee 4, kirraa, pomppu. Vasen täys, 100. Oikee täys, 100. Vasen täys, heti. Vasen täys, 150, yli nypyyn. Vasen 6, 50, oikee 5. Vasen 3. Oikee 6, sisältä. Yli nypyyn, heti. Oikee täys, 160. Vasen 4, kirraa, 160. Oikee 6, 100. Oikee 5, 160. Oikee 5, sisältä. Vasen 4, kirraa. Vasen täys, 300. Vasen täys, 250. Vasen täys, 60. Hyppy, 150. Oikee 5, sisältä, vasen 2, 250.